Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Mä jätän vinkata teille Desterentievan sääromaani Ihana. Tämän kirjan päähenkilö on yhdeksäsluokkalainen Lilja, joka asuu kaksin isänsä kanssa Jyväskylässä. Lilja on krooninen ihastuja ja panseksuaali, joka on ristinyt uusimman someihastuksensa ihanaksi, koska se tyyppi nyt vaan on niin ihana. Kun Liljan isä alkaa tapailla uutta naista, paljastuu, että ihana on tämän naisen lapsi. Somessa ihana on tiedostava ja rohkea muun sukupuolinen, mutta tämän konservatiivinen äiti ei tiedä lapsensa todellisesta sukupuolesta yhtään mitään. Voiko Lilja hyväksyä isänsä uuden naisystävän, joka vaikuttaa transfobiselta ja muutenkin aika ennakkoluuloselta? Ja miten käy ihastumisen? Löytääkö Lilja ja ihana toisensa? Se kaikki selviää, kun lukee tämän kirjan. Terentia vaan onnistunut kirjoittamaan rohkean ja kantaa ottavan, mutta silti sopivalla tavalla kevyen nuorten kirjan. Ihana käsittelee sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuutta herkällä otteella, mutta silti uskottavasti ja suorapuheisesti. Kirja ottaa hienosti kantaa siihen, miten elää jatkuvien olettamuksien ja ennakkoluulojen maailmassa ja miten raskasta se voi toisinaan olla. Vaikka tämä teos nostaa esiin rankkojakin aiheita, ei ihanan lukeminen itsessään ole mitenkään raskasta. Tämä on hauska, samastuttava ja pakko kai se on sanoa, ihana kirja. Yksi mun suosikkiasioita tässä on se, että tämän kirjan hahmot ei ole mitenkään täydellisiä. Kirjailija on onnistunut pukee hienosti sanoikseen, miten välillä hyvääkin tarkoittavat ihmiset voi mokata ja tahattomasti loukata muita. Toisaalta tämä kertoo myös siitä, miten meillä kaikilla on mahdollisuus kasvaa, oppia uutta ja muuttaa toimintaamme paremmaksi. Tämä kirja on sävyltään vimmanen, nuoruuteen sopivalla tavalla tempoileva, välillä jopa ehdoton, mutta silti lempeä ja rakastava. Ja kuten sanottua, tämä on myös tosi hauska. Mä nauroin välillä ääneen Lilian ajatuksissaan esittämälle kritiikille, ja omituisille tilanteille, johon tämä tarina Lilian kuljettaa. Ihanaan loistava, ajan hermolla oleva nuortenkirja, jota me suositellaan ehdottomasti luettavaksi kaikille nuorille ja aikuisille, erityisesti niille aikuisille, jotka työskentelee nuorten kanssa.